Кушай на здоровье. Вот. Мне в этом это порекомендуем. Она потом не девка, да, зомби. No niin, sit jakso kävellä. Ota tämä jo mennyt. Mitä ihan tuossa tulevakin. Tämä on ne saappaat, on liian lämmit. Niissä varpaan välit tulivat ehkä kipeäksi. Mm-hmm. Ne jalas ei saa kävellä. Miten ikään pitäisi? Tai ei. Viimeinen. Kotti ei nouse osaa sun kanava. Maam, sinut asut tässä. Tämä nyt on sinun koti. Tässä, missä sinä asut. Tämä on nyt sinun koti. Tässä on? Joo. Mitä minun koti? No. Konsikka. No konsikka. Sitten kun siellä tulee rakennettu, niin sitten laitetaan, mennään kotiin, pannaan kevyempi kuivi päähän. Tää on vähän kevyempi. Tässä on kaunis kuivi. Sunkaan en osaa kotiita. No nyt sinä asut tässä. Et lähde tästä mihinkään. Täällä saat ruokaa, tässä nukut. Katso, tässä on sinun sänky. Tässä on sinun pöydä. Joo. Ja tuolla on ikkuna, saat katsoa ikkunasta. Mitä tuolla pöydällä kuopissa? No siellä kuopissa on sinun omia tavaroita. Siellä on kampa. Tämä Jeesuksen kuva, jonka minä tein. Tämä on tuossa virsikirjasta. Tässä on silmälasit. Hanskat. Sormikkaat. Se on tšäiju, minä toin sinulle tšäiju. Teetä toin. Tšäi. Ja sieltä ei ole vähän hyvää.
Suomen kuva.